Very good morning from Finland. Oikein hyvää huomenta kaikille. I am Tuija Robbins and we warmly welcome you all into our Ask project and for today's morning meditation, at least here in Europe it is morning, for the reappearance of the Christ and its preparations. Olen Tuija Robbins ja toivotamme teidät kaikki tervetulleeksi Ask-projektiimme ja tämän aamuiseen mietiskelyyn, jossa mietiskelemme Kristuksen jälleen tulemisen valmistamista. In this meditation we are learning to work with the hierarchy. Tässä mietiskelyssä opimme työskentelemään hierarkian kanssa. It is very good for us to understand that the Christ, that being that we call the Christ, is the head of the present hierarchy. On oikein hyvä meidän aina mietiskellä ja oivaltaa se, että Kristus, se olento, jota kutsumme Kristukseksi, on tämän nykyisen hierarkian pää. Also the Christ is representative for the earth chain human beings. Myös Kristus on maan ketjun ihmiskunnan edustaja. He is the so-called eldest brother. Hän on niin sanottu vanhin veljistämme. He is the one who has been breaking through the first from the very beginning and to the very high position. Hän on se, joka on ensimmäisenä kulkenut läpi alemmasta tasosta kaikista korkeimpaan tasoon. And in that sense, what are his thoughts? We should be contemplating and following them. Ja ne, mitkä ovat hänen ajatuksensa, meidän tulisi niitä mietiskellä ja kulkea niiden mukana. Also, he is the one who is going to bring the new
teaching from Shambhala. And hän on myös se, joka tulee tuomaan uuden opetuksen Shambhalasta. When we look our earth and the situation in humanity, we see the chaos everywhere. Kun katsomme ihmiskuntaa, me todellakin näemme ja maaplaneettamme tilaa, me näemme kaaoksen kaikkialla. And in that we see that we really need the message from above. Ja tästä me näemme, että tarvitsemme todellakin viestiä ylhäältä. As said, this meditation is one of those meditations in which we learn to work with the hierarchy. Kuten sanottu, tässä mietiskelyssä opimme työskentelemään hierarkian kanssa. So we will give today 5 minutes silent meditation by yourself to have the connection with hierarchy and working with these questions, how to prepare during the coming next week. And also you can contemplate how did you succeed of those ideas and the plan that you were laying for this week, how successful you were in those thoughts and plans. Ja tässä mietiskelyssä mietiskelemme todellakin niitä askeleita, millä lailla itse osallistumme valmistelutyöhön ja voimme arvioida onnistumistamme, miten onnistuimme viime viikolla ja sitten viemme eteenpäin ajatuksia ja suunnitelmia seuraavalle viikolle. Ja pidämme noin 5 minuutin mietiskelyhetken, joka on jokaisen omakohtainen mietiskelyhetki hierarkian kanssa. So let us now move forward ja menemme eteenpäin. And we can breathe in white light in and out few times. Voimme hengittää valkoista valoa muutaman kerran sisään ja ulos. And by that gaining the personality quietness. Ja siten saavuttaa persoonallinen hiljaisuus. And now when we have been reaching alignment and inner poise, see each of your co-disciples and all those members in this group in the light. Ja nyt kun olemme saavuttaneet sisäisen virityksen ja hiljaisen tyyneyden, näin jokainen oppilas, jonka kanssa olet yhteistyössä, ja myöskin ne oppilaat, jotka ovat tässä mietiskelyssä, näe heidät valossa. And also let us align with our triangle work. Virittäydy kolmiotyöhösi. And if you have many triangles, go them through with love. Rapidly. Ja jos sinulla on paljon kolmioita, näe heidät kaikki valossa ja mene kolmiosi läpi nopeaan tahtiin.
And let us visualize the flow of love and goodwill passing between the members of your triangles and through this group. Visualisoi nyt rakkauden ja hyvän tahdon virta, joka kulkee kolmioittesi ja tämän ryhmän jäsenten välillä. And now formulate clearly to yourself in your own words the answers to the following questions. Muodosta nyt omin sanoin itsellesi vastaus selkeästi seuraaviin kysymyksiin. As a member of the new group of world servers, what is your specific fixed intention at this moment of your dedicated contact with your soul? Maailmanpalvelijoiden ryhmän jäsenenä, mikä on tällä hetkellä sinun erityinen ja pysyvä aikomuksesi sielussasi ja sieluusi olevassa omistautuneessa yhteydessä? Is my concentrated and expressed personality purpose in line with hierarchical intention, as far as I am permitted to know it? Onko minun keskitetty ja ilmaistu henkilökohtainen päämääräni linjassa hierarkisen pyrkimyksen kanssa, siinä määrin kuin minun on siitä sallittu tietää? Have I, in my own personal daily life, earned the right, because of definite effort and not so much because of success, to stand with those servers who are now undertaking the work of preparation? Olenko minä omassa henkilökohtaisessa arkielämässäni ansainnut oikeuden johtuen tietoisesta ponnistuksesta, eikä niinkään menestymisestä, seistä niiden palvelijoiden rinnalla, jotka ovat nyt ottaneet tehtäväkseen valmistelutyön?
And now, having answered to these questions in the light of your soul, then say with emphasis. Ja vastattuasi näihin edellisiin kysymyksiin sielusi valossa, lausun nyt ajatuksella. Forgetting the things which lie behind, I will strive towards my higher spiritual possibilities. I dedicate myself anew to the service of the coming one, and will do all I can to prepare men's minds and hearts for that event. I have no other life intention. Unohtaen asiat, jotka takanani lepäävät, tavoittelen kohti korkeampia henkisiä mahdollisuuksiani. Minä omistaudun uudelleen jälleen tulevan palvelemiseen ja tulen tekemään kaiken voitavani valmistaakseni ihmisten mieliä ja sydämiä tuota merkkitapahtumaa varten. Minulla ei ole muuta elämän tarkoitusta. Visualize the world situation as best you can and in terms of your major world interest and with what knowledge of world affairs you may possess. Visualisoi nyt maailman tilanne niin hyvin kuin kykenet, sen mukaisesti mikä on pääasiallisin kiinnostuksesi ja mitä tietoa sinulla maailman asioista on. See the mass of men everywhere glowing with a dim light. Näe kaikkialla ihmismassojen hehkuvan himmeää valoa. And here and there, points of brighter light, where the members of the new group of world servers and men of spiritual intention and of loving hearts are working for their fellow men. Ja sitten siellä täällä kirkkaamman valon pisteitä, missä uuden maailman palvelijoiden ryhmän jäsenet ja ihmiset, jotka ovat henkisesti suuntautuneita ja joilla on rakastava sydän, työskentelevät kanssaihmistensä hyväksi.
And now visualize through the creative imagination the vivid light of the hierarchy. Ja nyt visualisoi luovaa mielikuvitustasi käyttäen hierarkian elävä valo. And now see it streaming towards humanity. Ja näe nyt se hitaasti virtaamassa kohti ihmiskuntaa. And slowly merging with the light which is already in humanity. Ja nyt hitaasti sulautuen valoon, joka jo on ihmiskunnassa. And now let us say the first stanza of the great invocation. Ja sanokaamme nyt ensimmäinen stanza suuresta invokaatiosta. From the point of light within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. Valon pisteestä Jumalan mielessä virratkoon valo ihmisten mieliin. Laskeutukoon valo päälle maan. And now let us ponder upon the reappearance of the Christ. Ja mietiskelkäämme nyt Kristuksen jälleen tulemista. We realize that no matter by which name he may be called in the many world religions, he is still the same great identity. Oivallamme, että kutsutaanpa häntä millä tahansa nimellä eri maailman uskonnoissa, hän on silti se sama identiteetti. But now reflect and speculate upon the possible results of his appearance. Nyt mietiskele ja arvioi mielessäsi hänen ilmestymisensä mahdollisia seuraamuksia.
let us say the second stanza from the Great Invocation. Lausukaamme nyt seuraava stanza suuresta invokaatiosta. From the point of love within the heart of God, let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth. Rakkauden lähteestä Jumalan sydämessä. Viratkoon rakkaus ihmisten sydämiin, palatkoon Kristus päälle maan. Endeavor to concentrate your fixed intention to serve and to spread love in your surroundings. Pyri keskittymään lujaan päätökseesi palvella ja levittää rakkautta ympärillesi. Let us realize that in so far as we can do these things, we are attempting to blend our personal will with the divine will. Oivaltakaamme, että siinä määrin kun kykenemme tekemään näitä asioita, pyrimme yhdistämään persoonallisen tahtomme jumalalliseen tahtoon. Let us now say the third stanza of the Great Invocation. Lausukaamme nyt kolmas stanza suuresta invokaatiosta. From the center, where the will of God is known, let purpose guide the little wills of men, the purpose which the masters know and serve. Keskuksesta, jossa Jumalan tahto tunnetaan. Ohjatkoon tarkoitus ihmisten pieniä tahtoja. Se tarkoitus, jonka mestarit tuntevat ja jota he palvelevat.
And now, consider in practical terms what you can do during the coming week to further the preparations for the coming of the Christ. Pohdiskele nyt käytännössä käytännön toimia, mitä voit tehdä tulevan viikon aikana edistääksesi Kristuksen tulon valmistamista. Imagine that you are in relationship with the hierarchy. Näe, että olet yhteydessä hierarkiaan. And receive those impulses that you are able to see in practical terms what you should be doing. Virittäydy hierarkiaan niin, että voit nähdä ne impulssit, mitä sinun tulee tehdä tulevan viikon aikana.
Let us say 3 times the sacred word Om, dedicating our threefold personality to the work of preparation. Lausukaamme nyt Om 3, omistaen kolminainen persoonallisuutemme valmistamistyöhön. It is very good that we really consciously realize this whole point of what DK has been making. On erittäin tärkeää meille oivaltaa tuo ydinasia, minkä mestari DK on meille esittänyt. So let us now end our meditation into this visualization, consciously realizing that we are working together. We can imagine that we are standing hand in hand. Lopetamme visualisointiin, jossa näemme, että työskentelemme yhdessä. Ja voimme nähdä seisomassa itsemme ryhmässä käsi kädessä. And we dedicate ourselves in his name. Ja omistamme itsemme hänen nimelleen. We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. And we welcome his presence into our midst for this whole coming week. Ja toivotamme hänen läsnäolonsa tervetulleeksi keskuuteemme koko seuraavan viikon ajalle. And let us try to learn to remember every day, why did we all come during this time of the great changes on earth. Ja muistakaamme kaikki, opettakaamme itsemme muistamaan joka päivä, miksi me tulimme suurin joukoin tähän suureen muutoksen aikaan maan päällä. Thank you, dearest friends, for your participation and your presence. Kiitämme taas jälleen kerran, rakkaat ystävämme, osallistumisestanne ja läsnäolostanne. Tomorrow is Friday and we are going to have the webinar of dissipation of clamor and also the meditation. And that will become in English. Ja huomenna on sitten vuorossa webinaari, joka käsittelee ihmiskunnan harhojen hävittämistä, ja tämä tulee englanniksi. But now have a wonderful day or evening, night, and namaste from Finland. Ja oikein ihanaa päivää kaikille. Namaste täältä etelästä.